itseoppinut erakoitunut taiteilija päätti harkinnan jälkeen astua myös TV-kameran eteen. Ajankohtainen kakkonen esittelee nyt patsastarhurin, jonka elämän tehtävänä ovat puutarhanhoito ja betonikatsi. Veijo Rönkkösen kotipiha Parikkalassa on muutosten kulkijoille tuttu paikka. Täällä käy jopa 30 000 uteliasta vuosittain. Patsaspuiston tekijästä on tiedetty hyvin vähän. Omissa aloissaan vuosikymmeniä viihtynyt mies on mieluummin seurannut vieraitaan pienen matkan päästä keskittyen puutarhansa ja patsaittensa tekoon. Joukatarha kielii miehen harrastuksesta. Kiitos. Et ole Helsingissä tilaisuudessa mukana, jossa koulutettiin näitä julkisia. No en käy Helsingissä, kun minä olen niin huono juhlimaan. Minä olisin siellä ollut niin kuin kalapuivalla muualla. Jossakin puhutaan, että se on erakoitunut taiteilija tai tämmöistä. Mitä mieltä sä itse olet? Oletko sä? No, voipa se olla, kun minä en ole missään yleisissä tilaisuuksissa tai semmoisissa niin kuin juhlissa ja semmoisissa käänt. Ei niin kuin silleen ajatellut, että hän olisi niin yksinäinen, mitä ehkä oli. Se oli jo hyvissä ajoin kyllä näkyvissä, mutta ei ihan ollut mitenkään seurallinen sitten. Siitä, sanotaan, että vielä melkein lapsakin. Joku sellainen
käännekohta hänen elämässä kyllä kävi. Siinä kun sanotaan siinä murrosia vaiheella, että ei hän sitten meidän kanssa ollut sinne koulusta, kun lähetti, että hän saattoi yksin sitten tulla pois koulusta. Kun tänne päinkin meitä oli sakkiin sitten tulossa, niin hän saattoi kyllä lähteä heti siitä ja yksinään kotiin, että ei ollut niin kuin meidän sakissa sitten enää. Koska kun näihin päiviin sitten liittynyt joku tällainen, ajattelin, että tämä on saanut tänä päin kiusaamisesta ihan tarpeeksi ja tällaista. Hän tykkäsi olla siellä yläkerrassa siihen aikaan pienessä kammarissa. Siellä nakutteli niitä häkeränsä aine kahvikuppia, niin kuin sinne ja pienet lapsuudesta mieleen. Ja hän niitä rikkoi ja teki niitä. Varmaan ne on niitä ensimmäisiä niitä. Mikä sitten rupesi tuottamaan vähän vaikeuksia. Minkälaista se kertoo? No, ei me niistä halua oikein kertoa. Kotosen välissä 6000 neliön puutarhassa Veijo elää äitinsä kuoltua yksin 500 patsaansa keskellä. Kansalaiskoulun jälkeen 16-vuotiaasta eläkeikään mies kävi töissä Simpeleen paperitehtaalla ainoastaan toimeentulon takia. Elämän tehtävä on ollut pihalla. Tuloksena on taidekokoelma, joka on noterattu kansainvälisesti yhdeksi merkittävämmäksi ja merkillisimmäksi itseoppineen taiteilijan luokkaseksi. Tämä ensimmäinen meistä se. Tälle ei silloin ensi alkuun ollut kypärää. Tämä jäljettäpäin tämä kypärä. Tuolta Marjamäästä löysin tuon kypärän ja sitten laitan päähän. Silloin oli ensi alkuun huopahattuvaa. Ja vähän sen takia minä vissiin näitä rupesin alupittää tekemäänkin, että kun minä olen vähän huono tutustumaan uusiin ihmisiin, niin nyt patsaat tuovat ihmiset minun luokse, eikä minun voi mennä ihmisiin luokse. Tällä aikana ihan ehjät pekohampaat, mutta nuo kaljaveikot kommua pulloon pökötelleet suuhun, niin nuo hampaat tippuneet. Ne on vaan huvikseen halunneet omaa tulosta tarjota. No mistä sä näitä hampaita oot saanut näin päästä? No ensi alkuun käytiin suulaisia hampaita, niin kuin isän tekkareita. Ja sitten ihmiset rupesivat antamaan omia tekareita minulle. Ja muun muassa yksi iranilainen hammasteknikko lähetti tuolta Helsingistä minulle hampaita. Muiston laajimman kokonaisuuden noin 250 juokaajaa Veijo teki yhdessä itsensä kanssa runsaassa 20 vuodessa. Niin, tämä ryhmä läksi taamasti juokaharrastuksesta. Tosiaan, juokatessa tuntuu vielä itsensä nuoreksi ja retvakas ja samalta kuin lujessa. Jos se olisi silloin 60-luvulla joku sanoi, että pitäisi tehdä tämmöinen patsaspuisto, niin kyllä se olisi tuntunut minusta itsestäkin mahdottomuudelta. Oli syö on nyt mennyt. No joo, mutta se on niin kuin puoli huomaamatta. Apeli pilaa sitten, että et tulekaan. Ja Veijo vaan naurahti ja lähti. Mutta sitten koko päivänä Veijo ei kuulunutkaan ja minä olin vähän sitten huolissaan ja soitinkin hänen numeroon, joka ei tietenkään vastannut. Minä ajoin pari kertaa tuosta Veijon talon ohi ja katsoin vaan, että Veijon auto on pihassa ja ihmettelin suuresti, kun hän ei edes ilmoittanut, että hän ei pääse tulemaan. Sitten kun menin siihen pihaan, niin siellähän oli sitten poliisiauto ja viikko. Ja sitten tuli tämä 2 viikkoa. Ja hän on ollut, oli pari viikkoa varmaan sitten siellä on ollut.